Sinitaivas vaikka katoaa. Lavalla oleminen on ihanaa. On ihanaa naurattaa ihmisiä. On ihanaa saada ihmisiä tuntemaan asioita. Kaikkihan lähti tästä Tampereen teatterista. Että mä arvostan ikuisesti tätä paikkaa siinä suhteessa, että mä uskalsin täällä hypätä yksin lavalle. Kaiken mun voi. Matkustaminen merkitsee mulle äidinmaidossa imettyjä asioita. Mä oon aina mennyt sinne, mikä mua on kiinnostanut. Ja just tää kahden paikan välillä oleminen sopii mulle erinomaisesti. Tamperetta viedään maailmalle. Aina kun mä suuni avaan, niin mä vien Tamperetta maailmalle. Nainen voi lähteä Tampereelta niin kuin on lähtenytkin, mutta Tampere ei lähde ihmisestä. Minä olen laulaja ja näyttelijä Päivi Mäkinen ja käytän kotikenttäetua.